Oikein tervetuloa uutta videoa, katsoa uutta. Nyt mä oon mun kakkoskäyttäjä ja tablettikäyttäjä. Mä näytän teille, jos te haluatte olla mun kaveri. Niin täältä, tää Wilhelm tässä, tää on mun, tää ei oo mun tää käyttäjä, millä mä nyt pelaan, mut siis mä näytän tän. Niin, ottakas. Katso, niin tosta, että nevi hashtag PJQ2YJV. Y2U. Eli sen koodi laitatte, niin pääsette mun kanssa pelaamaan. Eli Bravlin se koodi. Tätä koodia mä en näytä, mikä tässä on. Mut siis kaksi juttua, ja tänään tullaan ostamaan meidän gameilla, kun me saadaan tuot gameja, niin tämä kesätsessi, koska mä oikeesti, ei ole vitsi, mä pääsin ryöstöön mun tablet. Ei tabletti, kun siis puhelinkäyt. Niin, oikeesti. Juheva oli kesätsesi. Se laittoi sen tykkitornin siihen. Ja se tappoi heti sen ryöstöpankin, joten se on pakko ostaa. Mutta otetaan ensiksi nämä gemit siis. 10 jalokiviä. Noin. Sitten iso vipas. Mitä tapahtuu? Mitä veikkaatte, mitä täältä tulee? Mä haluaisin tyypin 91, ei varmaan ei tule, mutta nyt on tämän videon kohokohta, eli kesätsesi. Siitä meillä kesätsesi. Eli se ostettiin nyt meidän gameille kesätsesi. Eli nyt kun täältä mennään chessiihin, niin tää on kesätsesi. Ja sit kun sitä kokee vaan tossa. Oho, mä en painanut sitä kokeile, niin kattokaapas. Mä nyt kuvaan tätä väärällä kädellä kai. Joku taas näin. Eli tässä, kun sä ammut, niin se näyttää tältä. Kun sä saat ton, niin tähän ampuu kaikki. Kattokaa. Sitten jotkut menee ohi totta kai, mutta... Mut kiitos kun katsoitte videon. Pistä tykkäystä, jos sulla on toi kesätsesi. Tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta. Tulkaa mun kaveriksi Bravlissa, kun näitte sen koodin. Ja tilatkaa kanavaa, laittakaa, tää on tärkein, laittakaa kaikki, jotka katsoo tämän videon, laittakaa videoehdotuksia. Se olisi moi moi.